Että Vaasa kaksikielinen kaupunki, niin ulkomaalaiselle pelaajalle varmaan helpottaa, kun pystyy kotikielellä kommunikoimaan. Kyllä. Ja näin saadaan myöskin peli käyntiin saman tien. Ja Sport lähtee käynnistämään ensimmäistä hyökkäystä omasta päädystään. Jalmarsson. Kiekko Järviselle. Järvinen hakee Fabrea tuolta vasemmasta laidasta. Hieman tulee siinä ahdasta tässä tilanteessa. Scarlett ottaa Lerbylle. Lerby avauspelaaminen siinä hieman tökkii. Tähän pääsee S väliin. Fabre pistää hyvän passin sinne viivaan ja nyt on heti ensimmäistä tilannetta siinä. Ja sieltä pääsee Tuomas Salmela rannelaukasta hakemaan. Se menee kuitenkin takakulmasta sitten aina tuonne S-päätyyn saakka. Aleksi Heimosalme. Sillä kuin pelaajalla itselläänkin, että tuntuu kun mä tuossa katsoin, niin hän oli vähän vanhempi kuin nämä muut hankinnat, mutta ainakin itseluottamus pitäisi viime kauden jälkeen olla kunnossa kyllä. Ja. Kyllä, kun samalla siinä sitten vaarallinen tilanne siinä on Lari Heikkinen päästä vapaaseen maaliin kiekkoa lyömään. 31 vuotta tosiaan Martta Lefebvrellä ja täksi kaudeksi sopimus hänellä Poriin. Näin tulee Sport ja Aatro Leppänen nostaa kiekkoa hyvällä jalalla. Lähtee hakemaan laukausta, mutta Rubin selvittää tämän. Leppänen, joka veti kyllä melkoisen tykkikauden tuolla Kiekko Espoossa Mestiksen puolella. Ja tässä on kyllä jo harjoituskauden otteluissa nähty, että miehellä se itseluottamus on kyllä aivan. Hyvä karvaus Kreiberillä, pitkä mailla on, niin vähän semmoinen Marko Anttilamainen, niin saattaa yllättää monissa tilanteissa kyllä. Kyllä. Kreiber, joka tuossa ruotsalaisveljesten vasemmalla laidalla pelaaja tänään nimellisesti kolmoskenttä kyseessä, kun Lenni Hämeenaho painaa! Joel Armiamainen pelaaja, että omalla yksilötaidolla pystyy tekemään hienoja suorituksia. Kyllä, ehdottomasti. Muuan numero 10 Isomäestä tulee kyllä helposti Hämeenahosta mieleen, ja tuosta nyt kun tuota hidastusta vielä katsoin, niin eihän siinä nyt tuuria ollut. Se oli pelimiehen maali se. Ja 1-0 tilanteesta jatketaan tätä ottelua eteenpäin. Peinaa Sportille avata hyvä tilaisuus siinä. Hyvä katko kuitenkin tässä puolustukselta. Nyt on hieman Heimosalmella ja Salmelalla siellä väsynyttä pakkiparia jäällä. Lefebvre, ja se kyllä myöskin näkyy tässä ratkaisussa. Tähän pääsee Sport väliin. Sport-ikoni Erik Riska. Ja näin pääsee sitten Ässät loppujen lopuksi pois hyökkäysalueelta. Hämeenaho Fabre lähtee tekemään tuhojaan hyökkäysalueelle. Dylan Fabre. Katsotaan lähdetäänkö syöttöä. Sitä koitettiin hakea keskustaan. Ja siinä Lerpy hieman sotkeutuu kiekon kanssa. Koitetaan hakea Hämeenahoa sieltä maalin edustalta. Edelleen kiekko Ässillä ja tästä Fabren laukaus, joka kuitenkin... Hienosti tuli Järvinen. Ja Proffa Järvinen selvittää tuon paineen hienosti, ja näin saa sitten Ässät omaa hyökkäystä käyntiin, kunnes Karl-Johan Lerby kiekkoon. Riska koittaa heittää päätyyn. Lehtinen katkaisee tämän. Ja meinaa kiirus tulla. Ehkä tuossa avauspelaamisessa vielä molemmilla joukkueilla välillä näkyy tuollainen pieni kesäterä. Kun samalla tästä myöskin sekä Talaja ja Hämeenaho ja pakkina sitten Lefebvre tuolla viivalla. Tuollaisella takakolmiollahan näissä tuota ylivoimaa on pelannut Lefebvre. Hyvä toimitus maalille, ja siellä on Talaja jälleen omalla toimistollaan hakkaamassa kiekkoa. Markus Davidsson. Nää lähtee kotiyleisö myöskin mukaan tähän ylivoimaan. Lefebvre. Hyvä maski oli siinä Jonathan Davidsonilta, mutta kiekko osuu hänen suojiinsa. Hämeenaho
Hämeenaholle kiekon menetys tähän tilanteeseen ja tästä pääsee Sport pelailemaan aikaa pois ja ammattimiehen 41 ylivoimakoostumus sitten jäälle toista kertaa yrittämään. Ja katsotaan saadaanko sitä terävyyttä sitten ratkaisuihin tällä kertaa Hämeenaho. Ja kun tulee vaarallinen näköinen pomppukiekko siinä. Nyt pääsee Hämeenaho painamaan ja Lenni Hämeenaho laittaa. Antaa kyllä kaikkensa mitä kyseisestä kropasta lähtee joka ilta. Erik Riska, nyt on vaarallisen näköinen hyökkäys Sportilla. Leppänen. Hyvän näköinen laukaus. Ei saa Rubin tätä suljettua, mutta tässä selvittää tilanteen. Siinä vähän ehkä huono vaihtoonmeno edelliseltä ketjulta, että 4-2 tuli omiin. Niin paljon ei pitäisi väsyttää, ettei vielä puolustaa jaksaa. Kyllä. Onko sitten, että pieni kesäterä noissakin tilanteissa vielä paikoittain näkyy. Jan Mikael Järvinen. Lenni Hämeenaholle. Hämeenaho lähtee siinä Lerbyä haastamaan. Ei pääse kuitenkaan ohitse ja näin tulee jälleen Jens Löke. Ruotsalaishyökkäjä hyvällä vauhdilla. Ja tästä kiekko sitten Niklas Rubinin räpylään. Tuntui, että siellä oli kyllä monta peliä, jossa ilman Rubinin pelastuksia ei noita yhden maalin voittoja olisi otettu. Ja ehdottomasti yksi isoin tekijä tuossa onnistuneessa viime kaudessa. Näin lähtee Sport omasta päädystä. Lerby näyttää katkoo tämän syötön. Scarlett heittää kiekon tuonne kulmaan. En tiedä oliko laukaus vai syöttö, mutta kiekko kuitenkin pysyy omilla. Stolberg. Tommilla viivassa. Tommilla toimittaa ja näin saadaan myöskin sitten pientä vastaiskun paikkaa olisi. Siellä hyvänäköinen lättykin tulee sinne ja siitä päästään vielä ripareille Talajan toimesta. Svoboda kuitenkin tuon tilanteen selvittää. Hämeenaho. Lenni Hämeenaho ja kyllä on ihaltavaa tuo kiekon käsittely. Taito Hämeenaholla. Tuomas Salmela. Matti Mikon toimitus maalille. Ja näin sitten kiekko keskialueelle. Dylan Fabre, nyt pääsee sitten Järvinen hyvin tulemaan ja tuttuun tyyliin sieltä syöttö Järvisen lavasta lähtee. Ja siellä oli juuri sitten Fabre, Järvinen, Hämeenaho yhteen koottuja. Ehdottomasti kyllä kun ottelu puolivälin tienoilla tässä ja hieman ylikin jo ollaan, niin hyvältä on näyttänyt. Näin sitten Ässät pyörittää hyökkäysalueella. Hämeenaho. Tiukkaa käännöstä. Kiekko Järviselle. Järvinen. Fabre. Ei sentään ilmaveiviä lähdetä hakemaan siinä. Fabre toimittaa 3-0-3. Toista erää jäljellä. Leppänen. Kiekko viivaan Löökelle. Arnio. Ja näin sitten taistellaan kiekosta siellä kulmassa jälleen oikein toden teolla. Holmström jättää siihen Löökeltä hyvät harhautukset ja rystyhaku, mutta hyvä on myöskin Rubinin torjunta. Lööke on ollut kyllä todella pirteä tänään kyllä. On ollut kyllä erittäin hyvällä jalalla ruotsalaishyökkääjä tänään liikenteessä. Näin karkaa hieman siinä pomppiva kiekko Leppäselle. Ja vielä 30 sekuntia 4-4 vastaan, kunnes sitten Vaasa Sport. Axel Holmström tässä vastakkain. Ja Järvinen voittaa aloituksen, kun samalla myöskin Summeri täällä pärähtää, mutta ei se mitään, annetaan pelin jatkua. Scarlett. Ja näin lähtee Sport sitten, eipä lähdekään tätä hyökkäystä rakentamaan. Ja kiekko siitä Svobodan hanskaan. Varmasti tulee kynsin ja hampain tuosta ykkösvahdin paikasta Rasmus Reijolan kanssa taistelemaan. On kyllä kovatasoinen veskari kyseessä, Lefebvre. Ja näin
Svobodan hanskaa. Ei muuta kuin tälliä vaan. Juurikin näin. 30 sekuntia jäähyä jäljellä. Holmström pitää nyt ja saa hyvin pelattua kiekon sitten Lerbylle. Ja näin saa Sport sitten sekuntia pelattua kellosta pois ja saa niitä pelattua myöskin lisää, sillä Holmström ottaa tästä kiekon riistoja jälleen. Ammattimiehen Elkein pudottelee kiekkoa tuonne oman puolustukseen ja sieltä sitten aina S-maalin taakse. Roope Talaja tulee vasemmasta laidasta, sinne on Hämeenaho jälleen hiipinyt takatolpille. Ja näin on sitten Sport täysilukuinen. Strookka siitä saman tien myöskin kiekkoon, laittaa sitä eteenpäin Miro Nallille. Riska on tulossa toiseen aaltoon tukemaan. Saakin tästä kiekon. Hänet suljetaan kuitenkin laitaan. Harjoituskauden pakkiparina tuossa Sportin kolmosparissa pelanneet. Kaksi tuollaista kokenutta liigajyrää voisi sanoa. Ja näin sitten kiekossa Johan Sundström. Sundström pelaa Lari Heikkiselle. Heikkinen lähtee kiertämään maalia. Sabranski pysäyttää hänet laitaan. Ja näin pääsee Ässät sitten kontraamaan toiseen päähän. Hämeenaho. Ja melkoista huitomista on, että miten se kiekko sieltä nyt sitten asettuu. Se asettuu Sportille. Ja näin lähdetään sitten jälleen omista Lerbyn johdolla. Ja kiirettä ei pidetä. Katsotaan nyt miten nämä lähdöt tässä sitten osuu. Siinä ehkä sitä juuri Duffan puolustavaa pelityyliä vastassa. Että Kyllä. Ehdottomasti tuossa se näkyy tuo Duffan. Siihen lyödään semmoinen jalkapallotermeen Park de Bus tuohon oma sinisen ja punaviivan tuntumaan. Siitä ei ihan helpolla lävitse kyllä tulla. Vanha talo painaa kulmaan. Siellä Järvinen myöskin kauhomassa. Lerpy saa hyvin pelattua kiekon Miketinacille. Miketinac hakee sitä eteenpäin sitten maamies Matsonille. Nyt pelataan kiekko keskustaan siihen. Ruotsalais hyökkää Sundströmiltä, hän noita saavutuksia tosiaan löytyy. Vaikka millä mitalla 3 CHL-mestaruutta, 1 SHL-mestaruus ja myöskin tuolla mestaruuskaudella 2016 valittiin pudotuspelien parhaaksi tai arvokkaimmaksi pelaajaksi. Frölundan kasvatti. Viime kaudella ei tosiaan Sundström pelannut peliäkään ammattilaissarjassa, mutta ainakaan näin harjoituskauden perusteella se ei ole näyttänyt ihan hirveämmin miehen otteita haitata. Kyllä vastassa. Ei tuosta helppo läpi ole kyllä. Ei ole helppo läpi. Että ja näin sitten lähdetään vauhtia hakemaan. Järviseltä hyvä syöttö Hämeenaholle. Hämeenaho lähtee laukomaan. Svoboda torjuu. Siinä oli hyvä vauhti, oli hyvä syöttö. Että kyllä. Hyvin pelas Miksa. Se on tietysti kun taitavia pelaajia kiekossa, niin se pysyy myös hallussakin sitten kovassa vauhdissa. Ja nyt on sitten siis 4-4 vastaan. Pelikatkoja ei ole tässä vielä ainut takkana tullut. Heti kun semmoinen sitten, jos semmoinen tulee, niin sitten mennään 3-3 vastaan. Reece Scarlett omassa päädyssä. Lerby. Ja mitään kiirettä ei nyt Sport tässä tilanteessa pidä. Hyökkäjistä siellä Holmström ja Lööke. Pässien puolelta Lefebvre Määttä. Hämeenaho Järvinen. Ja näin sitten Löökelle sinne kiekkoa ja Lööke pääsee jälleen. Hyvällä jalalla tulee kyllä. Siellä tuli kyllä mustelmia yleensä niissä vastaantuloissa. Piekkinen. Minuutti jatkoaika jäljellä.
Hieman siinä huolimaton Järvisen jättö. Ässiltä Järvinen, Hämeenaho, Riekkinen kentällä Sportin puolelta. Leppänen, Sundström, Jalmarsson. Sieltä kuitenkin Jalmarsson sekä Sundström menevät vaihtoon. Hämeenaho koittaa tuosta keskeltä pujotella ja siitä kuitenkaan läpi pääse. Atro Leppänen kiekossa. Nyt lähtee Leppänen hyvällä jalalla sitten haastamaan. Järvinen jää siinä hieman jälkeen, mutta sieltä tulee Hämeenaho kuitenkin hyvin takakanamaamaan. Hämeenahon syöttö on kuitenkin hieman huolimaton. Kalle Miketinas. Miketinas pyörähtää. Pientä spinouramaa tähän väliin. Riekkinen sulkee hänet laitaan. Sebastian Stolberg. Nyt oli aivan vapaana siinä Leppänen maalineustolla. Stolberg ei kuitenkaan häntä näe. Leppänen viivassa. 10 sekuntia aikaa. Leppänen. Nyt ei oikein ole liikkeitä sitten Stolbergilla ja Miketeniatsilla. Ja näinkö Sport sitten tyytyy tähän tilanteeseen. No, tulee sieltä tuollainen puolittainen heitto vielä sitten tuonne Rubinin maalille, mutta